Suosio osa 2. Niin. No niin, eli se niinku Erasmus ja tämä on tää toinen tämä. Niin. Mut aiks että se voitais noin vaan Erasmusta. Okei, jos papereita. Niin. Mut tos voi puheen ollen tuolla se on. Se sun entinen polkkis. Moi. Siis toi tossa. Siis eikö sä tajua vaan, et se oli Pekka Riita? Sä puhuit sun entisen tyttiksen kanssa. Ja kiitti, mulla riitti. Kiitti, kun sä oot tyttösen rottua. Mä en kaipa sitä enää. No hei, kuka sitä kaipas? Pitäisikö se ehkä uusi suhteen? No täällä bileissä, mutta mitäs me tehdään tuon kanssa? Mulla tyttistää. Ei se ole niin kuuluisa. Ja siis toi ei oo suosittu. Toi Nacho-koira, toi härkä. Mitä sä puhuit meistä? Niin. No aivan sama. Hei moi kulta. Moi. Kulta. Justiin te näitte. Mut ollaan hyötty. Se on niin ihanaa. Muski. Mitäs täällä? Miekoinen. Ehkä näin kuitenkaan. Mä menen paljon ruokaa meille. Eli tässä meidän ovat salatjuosta. Tätä ei vittu kaiken, mutta helpottanut. Siis miksi mulla ei anneta mitään? Tai juustoa. Et sä tiedä, että mä en oo juusto. Kafeille vai juusto? Oh my god. Aivan sama. Se oli aikamoista. No. Nyt on se esitys. Sä et tuu, sä menet takariviin. Esitys. Miksi mä joudun ole takarivissä? Mä joudun ite. Epistä. Oh my god, tulisiko se petsi? No niin, nyt minä tulen. Ja, joo. Ja tänään on luvassa tieto. Muoditusta on aika mekka.
ovat 15V. Esityksen jälkeen saivat vimmareita. Oh my god, onks mä sun viime? Joo, okei, kiitos kaikille. Mä käyn lähteä. Oh my god. No, mun ehkä pitäis mennä kotiin. Tuutteko se meille? Kyllä mä voin tulla. Joo. No mennään. Tuutteko te? Tullaan. No mennään. Niin. Joko te tulitte? Kyllä vain. Kyllä. Meillä on nää, kun me syötis vähän. Ymmärrän. No. Voidaan nukkua. Joo. Joo. Hyvä se kuuluu. Minäkin menen vaikka tässä nukkumaan. Kiitos kun katsoit.